avotilan toimivuus, sosiaalisuus, jotta sä voit viettää laadukasta aikaa, mukavia kesäpäiviä vesillä kavereiden ja perheen kanssa, niin se on totta kai tärkeää. Yhä enemmän myös se käytettävyys ja sosiaalisuus tulee niin kuin korostumaan tuotekehitysprojekteissa ja uusien tuotteiden mukana. Veneiden ulkonäkö on muuttunut viime vuosien aikana. Keulan muoto on muuttunut ja on vähän tullut enemmän niin kuin keulaan tilavuutta. Ja sisätiloissa on tullut selkeästi muutoksia. Tämä 3BR edustaa niin kuin Yamarinin uutta designia yhdessä lippulaiva 88DC:n ja uuden 46S:n kanssa. Sitten semmoinen asia ihan niin kuin käytännössä kiinnostaa, että kun veneilijät muuttuu, niin ne eivät itse huolla veneitä. Kuka esimerkiksi huoltaa tällaisen veneisen noiden tiikkien ylläpito kauniina, niin se vaatii aika paljon töitä esimerkiksi. Yhä enemmän palveluiden merkitys korostuu. Ja se on niin kuin myös meidän jälleenmyyjien fokuksessa, että he tarjoavat yhä enemmän palveluita meidän asiakkaille. Joo, mutta eikö tämä ole juuri sellaisen palveluhakuisen ihmisen vene? Kyllä. Jos joku ihminen päättää nyt aloittaa veneilyn, hän laskee, että vene maksaa tuon verran ja sitten tulee, hän ei halua tehdä mitään itse. Mitä se koko paketti silloin maksaa? Se oikeastaan riippuu vähän palvelun kokonaisuudesta. Muutamasta sadasta eurosta muutamaan tuhanteen tulee niin kuin palvelua siihen päälle sisältäen sitten niin kuin huoltoja ja säilytystä ja vakuutuksia ja muita.